Moikka! Mä oon aina tykännyt vähän semmoisesta asiasta elämässä, että kun nyhjästään ikään kuin tyhjästä. Tässä ei, mistä mä tulen kertomaan, niin ei ihan tyhjästä nyhjästä, mutta ei paljon puutukaan. Eli on kysymys villasukkien paikkaamisesta. Ja tässä on tämmöisen haastavan paikkauksen tilanne. Eli tässä on niin kuin nämä pohjat lähes niin kuin riekaleita. Täällä on kantapää rikki ja sitten on tässä isovarpaan ja tuossa noiden jalkapohjan luitten kohdalla ihan reijät, suuret reijät. Ja mä oon tätä lähtenyt tämmöisellä ohuella villalangalla ja toista sukkaa jo näin parsimaan. Tässähän on tämmöinen tilanne, että kun sitä vahvistetaan sitä kulunutta kohtaa näistä kohdista, missä se on jo ohentunut sekä sitä reijän kohtaa, niin sitten tämä reijän kohta jää vähän ohuemmaksi. Tässä on toinen, varmaankin saman henkilön sukka, joka on ollut myöskin aika haastava. Tässä mä oon tätä tämmöisellä yhdellä säikeellä villalankaa vahvistanut noita kohtia, missä se villasukan pohja on tosi ohut. Eli se on jo hapristunut, eli tämä reikä olisi pian suurentunut tai pohja lähtenyt irti. Samoin tässä kantapäässä oli niin kuin reikä plus reijän ympärillä tuollaista kulunutta kohtaa, niin mä oon sitä vahvistanut. Ja tässä sitten on lähtenyt tätä toista sukkaa niin kuin tällä tavallaan muokkaamaan, eli tekemään niin kuin upgradeaamaan, tekemään käyttäjälle ystävällisemmäksi. Ja myöskin semmoiseksi, että hän voisi tätä jatkossa itse korjata. Eli tuossa, missä hän selkeästi astuu niin kuin vahvasti kantapäälle ja sitten koko jalkapohjalla, niin tässä on lisättykin tämän ommellun, vahvistetun pohjan päälle tämmöinen huopavillakerros. Ja se on tehty niin, että tänne sukan sisään on työnnetty tämmöinen kokovillainen vastapallo. Ja sitä on nyt mä työnsin sen tähän niin kuin kantapään kohdalle. Ja tässä meillä on 100% huovutusvillaa. Tätä asetellaan tätä villaa tähän kantapään päälle tämmöisiä huituloita ja haituleita. Eli nämä on tämmöisiä villasuikaleita, joista näkyy läpi. Ja sitten laitetaan tämmöinen kerros tähän päälle. Ja tässä helposti näkyy, kun mä oon tämmöisellä beessillä langalla korjannut tätä ja vahvistanut tätä kulunutta pohjaa. Eli tavallaan tehnyt ikään kuin uutta kangasta siitä kudotusta pinnasta sen hapristuneen tilalle, niin sitten mä vielä ikään kuin tuunaan tästä vähän paremman sille käyttäjälle. Näin katetaan tämä koko vahvistettu alue tästä päältä. Ja paras on ensin korjata tältä päällipuolelta. Nyt tämä on katettu niin kokonaisuudessaan siltä alueelta, kun mä sitä vahvistinkin sillä langalla. Ja tämmöinen on huovutusneula. Eli tässä huovutusneulan kärjessä on, en tiedä saako nyt näkyviin, mutta siinä on semmoisia pieniä väkäsiä, jotka takuttaa sitä villaa. Niin lähdetään pistelemään vasten tästä villasukan päältä vasten sitä villapalloa ensin harvakseltaan, jolloin tämä huopavilla kiinnittyy tähän pintaan vähän sieltä ja täältä. Eli tämän huopavillan lisäyksen
ajatus on se, että kulutuksen seurauksena materiaalia on poistunut, niin materiaalia sitten lisätään. Sitten kun tämä villa on harvakseltaan kiinnitetty tähän pintaan, niin sitten voidaan vähän tätä taajuutta nostaa, eli tikutetaan tiuhempaan. Tämä on kätevä tämä vastapallon pyöreä muoto. Ja voi ihan sitten puristaa sitä pallon alta tätä korjattavaa kohtaa. Tai voihan siihen laittaa vaikka hiuslenkin, jos haluaa toisen käden vapauttaa työskentelyä varten. Tämän näköistä siitä tulee, kun sitä villaa työnnetään tonne sisälle. Voidaan käydä kurkistamassa, mitä on tapahtunut, kun me ollaan tälleen tässä tökitty. Siinä on se vastapallo. Eli tässä on tämä läpitullut villa. Se villa on takuttunut kiinni tuohon villasukkaan. Ja sitten täällä on se toinen puoli. Eli tuosta nyt näkyy, että siihen vielä lisätään sitä villaa. Otetaanpas sitä tästä sitten lisää ja laitetaan tuohon päälle. Meistä toiset on kanta-astujia ja toiset on päkiä-astujia, niin mikä se mukavampi on sisäsukkana kuin villasukka. Ja heti kun se villasukka rupeaa kulumaan, niin me nähdään, että mihin kohtaan sitä villasukan pohjaa meidän olisi hyvä lisätä lisää materiaalia, niin sitten ikään kuin se kudottu villasukka olisi tavallaan ergonomisempi meille. Eli voihan sitä leikkisästi vaikka sanoa, että tein tästä niin kuin omista villasukista tällaista niin kuin ortopedisesti minulle sopivat. Taas tökitään vähän harvemmin. Ja sitten taas tiheemmin. Ja monet on kysynyt, että pysyykö tämä villa tässä kiinni. Ja vastaus on, että kyllä se pysyy. Tämä voi myöskin tämän villan sitten varovasti saippua houvuttaa kiinni tähän, jos haluaa. Tämä ei ole houvutettuna kovinkaan helposti purkautuva rakenne, mutta hyvin käytännöllinen, koska jos villasukan pohjan on kerran huovuttanut, niin siihen on hyvin helppo sitten aina niin kuin lisätä sitä huopavillaa. Villa harvemmin siitä jalkapöydän päältä kuluu, mutta kylläkin se kuluu sieltä pohjasta ja päkiestä ja kantapäästä ja varpaiden kohdalta. Mutta tässä on nyt tämä pohjan huovutus. Jos haluaa joku tietää montako pistosta 4 sentille täytyy pistää, että tämä on tukeva, niin sitten 30. Eli tällä tavalla irtoaa tämä vastapallo ei huovu kiinni. Ja taas on noussut täältä näitä villakerroksia tuohon kantapään päälle. Ja sitten viimeistellään vaan vielä tältä oikealta puolelta ja huovutetaan tästä tämä kauniiksi. Erityisesti nämä reunakohdat. Tästähän tulee tämmöinen niin kuin reuna, joka liudentuu tähän
mukaan. Ja jokainen, jolla on joskus ollut vaikka semmoinen kuin plantaarifaskiitti, niin tietää, että sen koittaa etsiä jotakin sopivaa jalkinetta tai mitä jalkaan laittaa, että voisi kävellä, ettei sattuisi. Niin tässä voisi olla yksi tämä villasukkien pohjien huovuttaminen itselle sopivaksi. Eli tässä on tämä valmis huovutettu pohja. Ja tässä oli se, miten mä olin sitä ihan riekaletta pohjaa ensin ohuella säikeellä korjannut. Ja tässä oli tämmöinen vastaava alkutilanne. Eli kaikki on pelastettavissa. Ja työkaluina on ollut sitten tämmöinen huovutusneula, ohut ja karkea, se tämmöinen 100% villasta ihan lumipallon tekniikalla tehty kierrittäen, pyörittäen, ristiin rastiin ja neulalla pistelen tämmöinen villahuopapallo ja sitten ihan parsin neula ja villalankaa. Tässä tämä villavaatteen ja villasukkien korjaustapa, jonka kehitimme yhdessä materiaalitekniikan insinööri Sanna Leinon kanssa. Ja olin tätä myöskin Seinäjoen käsityömessuilla 3 päivänä siellä lavalla esittelemässä ja monissa muissa tilaisuuksissa. Nyt tämä tässä teille kaikille. Hei hei!